hyvä, eli ollaan noustu esimerkiksi käsivedosta tänne selän puolelle, niin kuin ollaan harjoiteltu. Niin nyt mä asetan tän huukin tänne näin. Me ollaan itse asiassa tehty vähän niinku selähakua tästä, mutta vähän lisä yksityiskohtia. Täältä kiinni kyynärpään kohdalta, täältä lantio kiinni, ja sitten mä lähden karkaan lantioon. Pum. Otetaan ylävartalo kontrolli ja toinen huukki kiinni. Mut nyt se detalji on täällä. Ja jos te katsotte tässä, niin mä koukkaan tän jalan. Ja nyt kun mä lähden tekemään katkarakua, niin mä yritän avaa mun jalalla Lassin jalkaa tuohon. Eli kuinka katson tää, niin mä yritän vetää siinä mun Lassin jalkaa tähän suuntaan, niin te näette miten se selkä lähtee kääntyä. Vähän tajanomainen yksityiskohta, niin tullaan tänne. Sen sijaan tähtäisi vaan vetää. Koska silloin jos kaveri laittaa painoa paljon, niin se voi jäädä siihen. Mutta me lähdetään vetää tuolta huukki pois tuolta alta. Se on ihan sama kuinka kun se laittaa vastaan, niin silloin se selkä kääntyy. Ja saadaan pikkuhiljaa työstettyä puukit sit selkään.